otan teidät mun päivään mukaan, koska tänään on vähän erilainen päivä kuin yleensä. Me lähdetään Eetun kanssa käymään tuolla etelämmässä semmoisella pienellä roadtripillä. Siis kello on nyt jotakin kohta 7:30 aamulla. Ja mä tulin hoitamaan Roin äkkiä, koska mä en kerkistä tänään enää hoitaa muuten missään vaiheessa. Roi saa jäädä tänne sitten viettelemään vapaapäivää ja minä lähden kohta hakemaan auton vuokraamosta. Ja Roilla oli tosiaan eilen se eläinlääkäri. Tuosta sen jalasta ei löytynyt mitään niinku suurempaa poikkeamaa, niin saadaan palata ihan normiliikutukseen. En jaksanut sitä eilen kuvata videota sittenkään, vaikka niin eka ajattelin, kun oli vähän huonommin nukuttu yö takana, niin heippa Roi! Lotta noukki minut kyytiin tuolta jostakin ja nyt sitten olemme matkalla kohti Tuuria. Yksi pysähdys on takana ja varmaan pari eessä me nyt yritätte ajaa silleen ilman pysähyksiä. Niin me ollaan joskus perilläkin, kun tää meidän lähtö vähän niinku myöhästyi alkuperäisestä suunnitelmasta, mutta ei meillä kiirettä ole. Kello on tällä hetkellä sen verran vähän, että tässä ihan hyvin on aika. Ja meillä on ihan paras vuokra-auto oikeesti. Kyllä, siis tämä auto on erittäin mahtavaa. Tämä auto on pelkkää rakkautta. Audi A4 base. Sitten kun pysäyttää, niin näytetään ihan videolla, kuinka hieno tää on. Tässä on meidän hieno auto. Just saavuttiin perille Tuuriin ja Audi A4. Aivan mahtava. Ja nyt meidän olisi tarkoitus löytää Marianna ja Amanda. Perillä ollaan! Yes! Nyt on Tuurin kyläkauppa nähty. Ja nyt me suunnataan kohti tallia. Marianna ja Amanda ajaa tuossa meidän eessä, koska me ei osata ilman heidän opastustaan ajaa sinne, niin siellä he menevät. Mitkä on fiilikset? Very good. Kyllä. Erittäin hyvä. Perillä ollaan Marskin tallilla. Cool. Päästiin perille oikeesti, oh my god! Saatiin heti kavereita. Niinpä. Nelijalkaisia. Moi! Ihania. Todella. Näin ratsasta demosta. Me kävimme tuolla ottamassa kuvia äsken ja nyt me menemme tallia päin. Täällä on Play-maitokakao-kokoelma. Kuvattiin tuossa hetki sitten jo Mariannan kanavalle videota, se tulee sitten sinne ja nyt me keksittiin vihdoinkin vielä kuvataan mun kanavalle, joten me lähdetään seuraavaksi kuvaamaan sitä. Kyllä. Makia. Ja siis tässä tää on meidän aivan loistava kulkupeli. Rakastan niin paljon. Best.
ja nyt kuvaamaan videota. Eipäs lapset riehuta sieltä takaa penkillä. Nyt alkaa olla meillä päivä purkissa. Kyllä. Ja olemme lähdössä täältä tuurista takaisin kohti Oulua. Siellä on ihana oikeesti, oh my god. Niinpä, oli ihan paras päivä. Oli kyllä todella hyvä päivä. Oli. Pian uudestaan. Kyllä. Toivottavasti. Jep. Mutta me lähdetään nyt kotimatkalle. Tää video taitaa olla aikana tässä. Moikka! Moikka! Ekat eläimet bongattu.